Oppitunti 1. Sisustusideoita. Se kuulostaa täydelliseltä. Tilaa suunnitellessamme mielestäni olisi hieno idea hankkia ruokapöydän yläpuolelle ripustettava valaisin. Täysin. Ainutlaatuinen valaisin voi toimia keskipisteenä ja todella kohottaa koko huoneen estetiikkaa. Eikö? On hämmästyttävää, kuinka yksi elementti voi muuttaa tilan ja lisätä luonnetta, jolloin se tuntuu kutsuvammalta ja tyylikkäämmältä. Kyllä. Lisäksi sen avulla voimme ilmaista henkilökohtaista tyyliämme. Meille resonoivan valaisimen valitseminen voi luoda lämpimän tunnelman. Täsmälleen. Ja siellä on niin monia vaihtoehtoja modernista vintage-tyyleihin, että voimme helposti löytää sellaisen, joka sopii visioimme. Ehdottomasti. Ja meidän pitäisi myös harkita sen tarjoamaa valaistustyyppiä. Ympäristön valo voi luoda tunnelman mihin tahansa kokoontumiseen. Se on hieno pointti. Kyse ei ole vain ulkonäöstä, valaistuksen toimivuus on yhtä tärkeää oikean tunnelman luomiseksi. Kyllä. Hyvin valaistu ruokailutila voi tehdä aterioista nautinnollisempaa ja jopa parantaa yleistä ruokailukokemusta. Täysin. Tutkitaan yhdessä vaihtoehtoja ja löydetään täydellinen kappale, joka vangitsee makuumme ja täydentää huonetta. Oppitunti 2. Meditaatioharjoitukset. Olen miettinyt kuinka usein meditoin tai teen syvähengitysharjoituksia ja yritän varata tähän tarkoitukseen joka päivä vähintään 10 minuuttia. Se on upeaa. Meditaatio voi olla erittäin tehokas työkalu stressin hallintaan ja yleisen hyvinvoinnin parantamiseen. Täysin. On hämmästyttävää, kuinka vain muutaman minuutin mindfulness voi muuttaa koko näkökulmasi tulevaan päivään. Kyllä. Ja syvä hengitys voi todella auttaa maadoittamaan meitä, varsinkin kaoottisina hetkinä, jolloin tunnemme olevamme hukkua. Täsmälleen. Se on kuin mielen nollauspainikkeen painamista, jolloin voimme keskittyä nykyhetkeen sen sijaan, että eksymme ajatuksiin. Ehdottomasti. Huomaan, että näiden käytäntöjen sisällyttäminen päivittäiseen rutiiniini on parantanut merkittävästi henkistä selkeyttäni ja emotionaalista tasapainoani. Se on inspiroivaa. Ehkä voimme luoda yhteisen aikataulun pitääksemme toisiamme vastuullisena ja tutkiaksemme uusia tekniikoita yhdessä. Rakastan sitä ideaa. Erilaisten meditaatiotyylien oppiminen voi pitää asiat tuoreina ja kiinnostavina, mikä tehostaa käytäntöämme entisestään. Kyllä. Lisäksi on jännittävää jakaa kokemuksiamme ja näkemyksiämme, kun etenemme tällä mindfulness-matkalla. Oppitunti 3. Hedelmäfaktaa. Tiesitkö, että kirsikoissa ja persikoissa on kuoppia? On kiehtovaa, miten luonto toimii, mutta kuopat eivät todellakaan ole syötäviä. Kyllä, se on yllättävää. Monet ihmiset nauttivat hedelmistä ymmärtämättä, että ne kovat kuopat ovat siellä syystä, suojan sisällä olevia siemeniä. Täsmälleen. On mielenkiintoista, kuinka kuoppa toimii suojana, joka varmistaa, että siemen voi lopulta kasvaa uudeksi puuksi. Ja se on muistutus siitä, että kaikkea luonnossa ei ole tarkoitettu kulutettavaksi. Joillakin osilla on olennainen rooli kasvin elinkaaressa. Oikein. Lisäksi meidän on tärkeää olla tietoisia siitä, mitä syömme, koska jotkut kuopat voivat olla myrkyllisiä nieltynä. Ehdottomasti. Kun tiedämme, missä hedelmissä on kuoppia, voimme nauttia niistä turvallisesti ja samalla arvostaa niiden luonnollista kauneutta. Ja se on loistava keskustelun aloitus. Näiden hauskojen tosiasioiden jakaminen voi tehdä hedelmien makuelämyksistä vieläkin nautinnollisempia. Kyllä. Se muuttaa yksinkertaisen mahdollisuuden oppia ja yhdistää
mikä tekee aterioistamme rikkaampia. Täysin. Joten kun seuraavan kerran nautimme kirsikoista tai persikoista, voimme arvostaa paitsi niiden makua myös niiden kiehtovaa biologiaa. Oppitunti 4. Tuoreet löydöt. Ai mitä ostit? Toivottavasti löysit jotain mielenkiintoista torilta tänään. No, sain tuoreita hedelmiä ja vihanneksia, jotka näyttivät aivan höyrykullisilta, enkä voinut olla ostamatta myös muutamia ainutlaatuisia esineitä. Se kuulostaa upealta. Tuoreilla tuotteilla voi olla suuri ero valmistamiimme aterioihin. Millaisia hedelmiä sait? Löysin eloisia mansikoita ja kypsiä avokaadoja, joita aion käyttää myöhemmin salaatissa. Värit ovat vain niin houkuttelevia. Nuo kuulostavat upeilta. Rakastan avokaadoja, ne lisäävät kermaisen koostumuksen mihin tahansa astiaan. Saitko mielenkiintoisia vihanneksia? Kyllä, poimin joitakin perinnöllisiä tomaatteja ja nippulehtikaalia. Olen halunnut kokeilla uutta reseptiä heidän kanssaan, joten olen innoissani. Perinnölliset tomaatit ovat loistava valinta. Niiden maku on niin runsas ja makea verrattuna tavallisiin tomaatteihin. Onko sinulla jokin tietty resepti mielessä? Ajattelin tehdä raikkaan salaatin sitruskastikkeella tuomaan todella esiin tomaattien ja vihreiden makuja. Se kuulostaa herkulliselta. Tuoreet salaatit sopivat täydellisesti kesään. Sinun täytyy kertoa minulle, kuinka se osoittautui, jotta voin kokeilla sitä myös. Oppitunti 5. Rantasuunnitelmat. Kyllä, haluaisin mennä rannalle tänä vuonna. Siitä on niin kauan, kun olen tuntenut hiekkaa varpaideni välissä. Se kuulostaa fantastiselta. Ranta on niin ihana pakopaikka, varsinkin auringon ja aaltojen äänen kanssa. Minne meidän pitäisi mielestäsi mennä? Olen ajatellut sitä kaunista rannikkopaikkaa, jossa vierailimme viime kerralla. Maisemat olivat henkeäsalpaavat ja vesi niin virkistävää. Muistan sen paikan. Se oli täydellinen uimiseen ja rentoutumiseen. Lisäksi saimme nauttia rantapeleistä, mikä teki siitä vielä hauskempaa. Täsmälleen. En malta odottaa, että pääsen pelaamaan rantalentopalloa ja ehkä jopa kokeilemaan surffausta uudelleen. Se on niin jännitystä. Surffaus kuulostaa innostavalta. Muista ottaa mukaan runsaasti aurinkovoidetta, jotta emme päädy auringon polttamiin kuten viime kerralla. Hyvä pointti. Auringolta suojautuminen on erittäin tärkeää, varsinkin kun vietämme koko päivän ulkona. Kyllä. Pakkaan myös välipaloja ja juomia nautittavaksi auringosta nauttiessamme. Täydellinen. Hyvää ruokaa ja aktiviteetteja täynnä oleva rantapäivä kuulostaa ihanteelliselta tavalta viettää kesäpäivä. Oppitunti 6. Ostosvinkkejä. Varmista, että tiedät mittasi ennen kuin lähdet ostoksille. Se voi säästää niin paljon aikaa ja turhautumista vaatteiden pukemisessa. Täysin. Minusta on aina hyödyllistä pitää mitat käsillä, varsinkin verkko-ostoksia tehdessä tai tuntemattomissa myymälöissä. Täsmälleen. Asioiden kokeileminen on välttämätöntä, jotta näet, kuinka kangas verhoutuu ja istuu, ja se voi muuttaa olosi asussa. Kyllä. Olen oppinut kovalla tavalla, että koot voivat vaihdella suuresti eri merkkien välillä, joten on parasta kokeilla muutamaa eri vaihtoehtoa. Se on totta. Lisäksi jotkin tyylit voivat näyttää upealta telineessä, mutta ne eivät välttämättä tasoita vartaloasi niin paljon kuin luulit. Täsmälleen. Ja vaatteissa on aina hyvä liikkua hieman, jotta ne ovat mukavia jokapäiväisessä käytössä.
Ehdottomasti. Kukaan ei halua ostaa jotain, joka näyttää hyvältä, mutta tuntuu rajoittavalta tai hankalalta. Täsmälleen. Shoppailun tulee olla hauska kokemus, ei stressaava kokemus. Mittojen tietäminen auttaa todella tekemään siitä nautinnollisen. Ja jos jokin ei sovi, älä epäröi pyytää apua henkilökunnalta. He voivat usein tarjota arvokkaita neuvoja kokoon ja tyyleihin liittyen. Oppitunti 7. Naapuruston valinnat. Se kuulostaa kivalta. Olen tutkinut eri kaupunginosia harkitakseni seuraavaa siirtoani. Kumpia sinä ajattelet? Olen tutkinut paria aluetta, jotka ovat tunnettuja eloisista yhteisöistään ja saavutettavuudestaan puistoihin ja kauppoihin. Nämä ovat hienoja ominaisuuksia, jotka kannattaa ottaa huomioon. On tärkeää löytää paikka, joka tuntuu viihtyisältä ja jossa on paljon palveluita lähellä. Kyllä. Haluan pystyä kävelemään suosikkikahvilaan ja minulla on puistoja, joissa voin rentoutua tai treenata. Täsmälleen. Naapurusto, jossa on hyvä sekoitus toimintaa ja ystävällinen ilmapiiri, voi todella parantaa asumiskokemustasi. Lisäksi julkisen liikenteen lähellä oleminen on iso plussa. Se tekee työmatkasta paljon helpompaa ja avaa enemmän mahdollisuuksia tutkimiseen. Ehdottomasti. Oletko löytänyt tiettyjä kaupunginosia, jotka erottuvat sinusta? Kyllä, on yksi alue, jolla on hieno yhteisöllinen tunnelma ja jossa järjestetään paikallisia tapahtumia, joihin mielestäni olisi hauskaa olla mukana. Se kuulostaa täydelliseltä. Yhteys yhteisöösi voi vaikuttaa valtavasti siihen, miten viihdyt uudessa kodissasi. Oppitunti 8. Mekko-ostokset. Mitä mieltä olet tästä mekosta? Näin sen kaupassa ja mielestäni se näytti kauniilta. Se on todella upea. Väri on niin eloisa ja muotoilu on erittäin mairitteleva. Paljonko se on? Se on kohtuuhintainen laatuun nähden. Uskon, että se kannattaa sijoittaa varsinkin erityistilaisuuksiin. Olen samaa mieltä. Tällainen kaunis mekko on helppo pukea ylös tai alas, joten se on monipuolinen erilaisiin tapahtumiin. Täsmälleen. Lisäksi vaatekaapissasi erottuva vaate voi tehdä retkeilyyn valmistautumisesta paljon helpompaa. Kyllä. Ja jos se istuu hyvin, se lisää itseluottamusta, jota me kaikki rakastamme, kun käytämme jotain, jota rakastamme. Oikein. Tunnen oloni aina paljon paremmaksi, kun puen päälleni jotain, mikä saa minut tuntemaan oloni hyväksi. Täysin. Kyse on oikeiden kappaleiden löytämisestä, jotka kuvastavat henkilökohtaista tyyliäsi ja saavat sinut tuntemaan olosi upeaksi. Joten, aiotteko kokeilla sitä? Lyön vetoa, että se näyttää vielä paremmalta, kun se on päällä. Oppitunti 9. Laajennuskäsitteet. Rajojen laajentaminen uuden maan valloittamisen kautta on aina kiehtonut minua, varsinkin miten se muokkaa yhteiskuntia. Kyllä, on huomattavaa, kuinka erilaiset kulttuurit ovat olleet vuorovaikutuksessa historian aikana, mikä usein on johtanut merkittäviin muutoksiin elämäntavoissa ja hallinnossa. Täsmälleen. Yksi merkittävä hahmo tässä yhteydessä on Walter Camp, joka oli Jaalen pelaaja ja jolla oli keskeinen rooli amerikkalaisen jalkapallon kehittämisessä. Tämä on mielenkiintoinen yhteys. Hänen innovaationsa eivät vaikuttaneet vain urheiluun, vaan heijastivat myös tuolloin tapahtuvia laajempia kulttuurisia muutoksia. Täysin. Urheilu voi toimia peilinä yhteiskunnalle ja tuoda esiin arvoja, kuten ryhmätyötä, kilpailua ja jopa kansallista ylpeyttä. Kyllä. On kiehtovaa,
kuinka urheilun kehitys rinnastaa usein alueiden laajentumisen ja kulttuurivaihdon kanssa. Ja näistä historiallisista laajennuksista saadut opetukset voivat auttaa ymmärtämään yhteistyötä ja konflikteja nykymaailmassa. Täsmälleen. Menneisyyttä tutkimalla voimme saada näkemyksiä siitä, kuinka nykyhetken haasteita voidaan navigoida tehokkaammin. Niin totta. On tärkeää muistaa, että historia ei ole vain päivämääriä ja tapahtumia, se heijastaa ihmisten kokemuksia ja ihmissuhteita ajan myötä. Oppitunti 10. Tukeva ympäristö. Olen oppinut, että tukevien ihmisten ympäröiminen voi todella rohkaista sinua saavuttamaan tavoitteesi ja voittamaan haasteita. Täysin. Vahva tukijärjestelmä muuttaa merkittävästi motivaatiotamme ja kestävyyttämme vaikeina aikoina. Täsmälleen. On hämmästyttävää, kuinka muutama rohkaiseva sana ystäviltä tai perheeltä voi kohottaa mielialaasi ja inspiroida sinua jatkamaan. Kyllä. Kun ympäröimme itsemme positiivisuudella, se luo ympäristön, jossa voimme menestyä ja harjoittaa intohimojamme. Ja nuo tukevat henkilöt pitävät meidät usein vastuullisina ja pakottavat meidät pysymään raiteilla ja saavuttamaan tavoitteemme. Ehdottomasti. On tärkeää valita ystäviä, jotka uskovat meihin ja mahdollisuuksiimme, sillä se voi edistää kasvua ja itseluottamusta. En voisi olla enempää samaa mieltä. On ratkaisevan tärkeää ottaa etäisyyttä negatiivisuudesta, joka voi tyhjentää energiamme ja motivaatiomme. Kyllä. Suhteiden edistäminen kohottavien ihmisten kanssa voi johtaa tyydyttävämpään ja tuottavampaan elämään. Jatkakaamme siis toisten rohkaisua ja rakentakaamme positiivisuuden ja tuen verkostoa, kun pyrimme unelmiimme. Oppitunti 11. Virran palauttaminen. Hetki. Selvä, ota aikaa. Minusta virran pitäisi olla nyt takaisin päällä. Voitko tarkistaa? Varma. Katselen ympärilleni, mutta toivon, että kaikki toimii taas, koska se on ollut melko hankalaa ilman sähköä. Tiedän. On hämmästyttävää, kuinka paljon me luotamme voimaan päivittäisissä toimissamme ruoanlaitosta aina yhteydenpitoon muiden kanssa. Täsmälleen. Olin tekemässä illallista, kun sähköt katkesivat, ja se todella katkaisi illan suunnitelmani. Kyllä. On turhauttavaa, kun odottamattomia katkoksia tapahtuu, mutta toivottavasti se on vain väliaikainen ongelma. Olen samaa mieltä. Toivotaan, että valot palaavat pian, jotta voimme palata normaaleihin rutiineihin ilman keskeytyksiä. Kyllä. Kun kaikki on palannut normaaliksi, voimme nauttia mukavasta ateriasta yhdessä ja seurata suosikkiesityksiämme. Se kuulostaa täydelliseltä. Viihtyisä ilta kotona on aina loistava tapa rentoutua kiireisen päivän jälkeen. Täysin. Joten peukut pystyssä, että voimat palaa nopeasti ja päästään taas nauttimaan illasta. Oppitunti 12. Rantateemajuhlat. Olen aina rakastanut ranta-aiheisia juhlia. Ne tuovat niin hauskan ja rennon tunnelman mihin tahansa kokoontumiseen. Mitä mieltä olette? Olen täysin samaa mieltä. Väreissä, koristeissa ja tunnelmassa on jotain niin iloista, mikä tekee rantajuhlista unohtumattomia. Täsmälleen. Auringonpaisteen, hiekan ja hyvän seuran yhdistelmä luo täydellisen reseptin ikimuistoiseen tapahtumaan. Kyllä. Lisäksi voit olla luova rantapeleillä, trooppisilla juomilla ja herkullisilla välipaloilla, jotka sopivat teemaan kauniisti. Se on totta.
Ja elementtien, kuten tikisoihdut ja rantamusiikki, sisällyttäminen parantaa todella yleistä kokemusta. Täysin. Kyse on juhlatunnelman luomisesta, jossa jokainen voi päästää irti ja nauttia olostaan. Äläkä unohda eloisia rantapukuja. Kaikki näyttävät niin iloisilta kesäasuissaan ja varvastossuissaan. Kyllä. Se rohkaisee ihmisiä ilmaisemaan itseään ja omaksumaan rannan hauskan hengen. Joten mitä sanot, että suunnittelemme pian rantateemoja? Olisi mahtavaa saada kaikki yhteen hauskaan päivään. Oppitunti 13. Kuitit ja tapahtumat. Olen tehnyt ostokset. Voinko saada kuitin, kiitos. Varmasti. Tässä on kuittisi. Tarvitsetko jotain muuta ennen kuin lähdemme ulos? Ei, sen pitäisi olla kaikki tällä hetkellä. Halusin vain varmistaa, että pysyn kirjassa ostoksistani. Se on fiksua. Kuittien säilyttäminen auttaa budjetointia ja tuotteiden palauttamista tarvittaessa. Täsmälleen. Levy on aina hyvä olla, varsinkin isommissa ostoksissa. Kyllä. Lisäksi se antaa sinulle selkeämmän kuvan kulutustottumuksistasi ajan myötä. Täysin. Joten mennäänkö nyt kahvilaan juhlimaan onnistunutta ostosmatkaamme? Kyllä. Mukava herkku kuulostaa täydelliseltä tuottavan päivän jälkeen. Mennään nauttimaan kahvia ja leivonnaisia. Hieno idea. En malta odottaa, että pääsen rentoutumaan ja juttelemaan löydöistämme samalla kun nautimme herkullisia herkkuja. Oppitunti 14. Suojeluasiat. On niin hieno ehdotus priorisoida luonnonsuojelua, sillä meidän on suojeltava aktiivisesti luontoamme tulevia sukupolvia varten. Täysin. Luonnon kauneus rikastuttaa elämäämme, ja meillä on velvollisuus varmistaa, että se pysyy koskemattomana. Oikein. Jokaisella pienellä toimellamme voi olla merkittävä vaikutus, olipa kyseessä muovin käytön vähentäminen tai paikallisten suojelutoimien tukeminen. Kyllä. On innostavaa nähdä yhteisöjen kokoontuvan yhteen siivousajoihin ja puiden istutushankkeisiin. Ehdottomasti. Nämä ruohonjuuritason liikkeet eivät ainoastaan auta ympäristöä, vaan myös edistävät yhteisöllisyyttä ja tietoisuutta ihmisten keskuudessa. Paikallisista villieläimistä ja ekosysteemeistä kouluttaminen on välttämätöntä, jotta ymmärrämme, kuinka suojella niitä tehokkaasti. Täsmälleen. Mitä enemmän opimme, sitä paremmin meillä on valmiudet puolustaa politiikkaa, joka suojelee luonnonvarojamme. Lisäksi nuorempien sukupolvien ottaminen mukaan suojelutoimiin voi juurruttaa maapallon suojelun ja vastuun tunteen. Kyllä. Jos innostamme nuoria arvostamaan luontoa, he jatkavat todennäköisemmin tätä työtä myös tulevaisuudessa. Oppitunti 15. Uudet mahdollisuudet. Tuo kuulostaa lupaavalta. Aikovatko he avata sinne uusia toimistoja vai onko kyse enemmän olemassa olevien toimistojen laajentamisesta? Kuulemani mukaan he aikovat ehdottomasti perustaa uusia toimipaikkoja, mikä voisi todella parantaa heidän läsnäoloaan markkinoilla. Se on jännittävää. Laajentuminen voi lisätä työmahdollisuuksia ja auttaa yritystä menestymään eri alueella. Täysin. Se on strateginen liike, joka voi myös edistää tiimien välistä yhteistyötä eri paikoissa. Oikein.
Oikean infrastruktuurin avulla he voivat hyödyntää paikallisia kykyjä ja mukautua eri yhteisöjen tarpeisiin. Kyllä. Lisäksi uudet toimistot voivat luoda uutta energiaa, joka usein tuo tiimiin innovaatioita ja luovuutta. Täsmälleen. Kyse on uusien tilojen hyödyntämisestä yhteistyön inspiroimiseksi ja edistyksen edistämiseksi. Ja uskon, että he investoivat koulutukseen ja resursseihin varmistaakseen, että kaikki ovat samalla sivulla. Täysin. Vahva perusta on avain onnistuneeseen laajentumiseen ja näyttää siltä, että he ovat oikealla tiellä. Oppitunti 16. Asunnonhaku. Olen tutkinut eri kaupunginosia ja niiden mukavuuksia kerätäkseni kaiken asunnonhakuun tarvitsemani tiedon. Tuo kuulostaa fiksulta lähestymistavalta. On tärkeää ottaa huomioon asunnon lisäksi myös ympäröivä alue ja sen tarjonta. Täsmälleen. Haluan löytää paikan, joka tuntuu mukavalta ja mukavalta, mikä tekee jokapäiväisestä elämästä helpompaa ja nautinnollisempaa. Äläkä unohda tutustua julkisiin kulkuvälineisiin ja läheisiin ruokakauppoihin, niillä voi todella olla vaikutusta. Täysin. Keskeisten palvelujen saatavuus lähellä voi säästää paljon aikaa ja vaivaa pitkällä aikavälillä. Lisäksi paikallisiin puistoihin ja virkistysalueisiin tutustuminen voi auttaa varmistamaan, että sinulla on paikkoja rentoutua ja nauttia luonnosta. Hieno pointti. Haluan tuntea olevani yhteydessä yhteisööni, ja ulkotilat voivat ehdottomasti parantaa tätä kokemusta. Kyllä. Vaikuttaa siltä, että mietit tätä todella, mikä on tärkeää oikean istuvuuden löytämiseksi. Kiitos. Arvostan tukeasi. Pidän sinut ajan tasalla edistymisestäni, kun jatkan hakua. Oppitunti 17. Matkan suunnittelu. Hei, harkitsen matkan suunnittelua ensi kuussa ja kuulisin mielelläni mahdollisia ehdotuksia minne mennä. Se kuulostaa jännittävältä. Riippuen siitä, millaista kokemusta etsit, on niin monia uskomattomia kohteita, joita kannattaa harkita. Täysin. Olen avoin kaikelle, olipa kyseessä rentouttava rantaloma tai seikkailunhaluinen vuoristopako. No, jos olet kiinnostunut luonnosta, kansallispuisto voisi olla loistava vaihtoehto. Siellä on henkeä salpaavat näkymät ja paljon ulkoilua. Kyllä. Vaellus ja luontoon tutustuminen kuulostaa houkuttelevalta. Onko sinulla mielessäsi erityisiä puistoja? Entä Yellowstone? Se on kuuluisa upeista maisemistaan ja ainutlaatuisista geotermisistä ominaisuuksistaan. Se on hieno idea. Olen aina halunnut nähdä siellä olevat keisiirit ja villieläimet. Se kuulostaa unohtumattomalta kokemukselta. Ehdottomasti. Muista vain suunnitella etukäteen, sillä se voi olla kiireinen sesonkiaikana. Hyvä pointti. Alan tutkia majoitusvaihtoehtoja ja laatia matkasuunnitelman, jotta saan siellä viettämästäni ajasta kaiken irti. Oppitunti 18. Ostoskokemus. Se on hienoa. Löysitkö kaiken tarvitsemasi ostosmatkasi aikana vai oliko tavaroita, joita oli vaikea löytää? Kyllä, suurimmaksi osaksi onnistuin löytämään etsimäni, mutta en löytänyt tiettyä viljamerkkiä, jota rakastan. Se on aina turhauttavaa. Näyttää siltä, että tietyt tuotteet voivat olla vaikeasti havaittavissa, varsinkin kun niitä todella haluat. Täsmälleen. Minusta on hyödyllistä tarkistaa verkosta ennen kuin lähden katsomaan, onko niitä varastossa, mutta joskus se ei toimi. Kyllä.
Se on vähän uhkapeliä, eikö? Et koskaan tiedä, onko kaupalla mitä haluat, vaikka se olisi listattu verkossa. Oikein. Ainakin minä löysin suurimman osan välttämättömistä tavaroistani, joten se ei ollut täydellinen menetys. Se on tärkein osa. Perusasioiden käsittelyllä voi olla suuri ero viikkoosi. Ehdottomasti. Nautin myös käytävien selaamisesta ja uusien tuotteiden löytämisestä matkan varrella. Se on hauska osa shoppailua. Jotain odottamatonta voi tehdä matkasta kannattavan. Oppitunti 19. Ammattimaisuus. Arvostan todella ammattimaisuuden painottamista työpaikallamme, se luo niin positiivisen ilmapiirin kaikille mukana oleville. Täysin. Kun ihmiset osoittavat kunnioitusta ja omistautumista, se edistää huippuosaamisen kulttuuria, joka hyödyttää koko tiimiä. Kyllä. On innostavaa nähdä, kuinka ammattimaisuus voi nostaa työtämme ja parantaa kollegoiden välistä yhteistyötä. Täsmälleen. Kun kaikki ovat sitoutuneet ylläpitämään korkeita standardeja, se todella motivoi meitä tekemään parhaamme. Ja se on loistava esimerkki uusille tiimin jäsenille ja auttaa heitä ymmärtämään odotukset alusta alkaen. Täysin. Se on ratkaisevan tärkeää yhtenäisen tiimin rakentamisessa, joka tukee toisiaan ja pyrkii yhdessä menestymään. Olen huomannut, että kun me kaikki keskitymme ammattimaisuuteen, se parantaa myös viestintä- ja ongelmanratkaisukykyämme. Kyllä. Avoin ja kunnioittava viestintä on avainasemassa haasteisiin vastaamisessa tehokkaasti. Teen ehdottomasti oman osani tämän standardin ylläpitämiseksi ja rohkaisen muita tekemään samoin. Oppitunti 20. Kirjakaupan löytö. Kyllä, keskustassa on kirjakauppa, jonka löysin äskettäin, ja siellä on laaja valikoima genrejä, joista valita. Se on upeaa. On aina jännittävää löytää paikka, joka tarjoaa monipuolisen valikoiman kirjoja jokaiseen makuun. Täsmälleen. Pidän siitä, että voin selata eri luokkia fiktiosta tietokirjallisuuteen ja jopa joitain hämäriä genrejä. Ja paikallisten kirjakauppojen tukemisessa on jotain erityistä. Heillä on usein ainutlaatuinen viehätys ja osaava henkilökunta. Täysin. Lisäksi monet heistä järjestävät tapahtumia, kuten kirjailijalukemia ja kirjakerhoja, jotka voivat olla loistava tapa pitää yhteyttä muihin. Kyllä. Olen aina nauttinut osallistumisesta näihin tapahtumiin. Ne tarjoavat upean tilaisuuden tavata muita kirjan ystäviä. Ja uusien kirjailijoiden tai nimikkeiden löytäminen henkilökunnan suositusten perusteella voi johtaa mahtaviin lukuseikkailuihin. Täsmälleen. Arvostan, kun henkilökunta on intohimoinen kirjoihin, se tekee kokemuksesta paljon nautinnollisemman. Taidan suunnitella vierailua pian ja katsoa, mitä uutta heillä on. Oppitunti 20. Kasvien hoito. Kuinka usein kastelet kasvejasi? Olen yrittänyt löytää oikean tasapainon pitääkseni heidät terveinä ja kukoistavina. Kastelen niitä joka aamu ja ilta varmistaakseni, että ne saavat tarpeeksi kosteutta, etenkin kuumina kesäkuukausina. Se on vankka rutiini. Olen huomannut, että jatkuva kastelu todella vaikuttaa niiden kasvuun ja yleiseen terveyteen. Kyllä. On tärkeää pitää silmällä myös maaperää, joskus se vaatii hieman ylimääräistä huomiota säästä riippuen. Täsmälleen. Ylikastelu voi olla yhtä haitallista, joten jokaisen kasvin tarpeiden ymmärtäminen on ratkaisevan tärkeää. Täysin. Jotkut kasvit suosivat kuivempia olosuhteita,
kun taas toiset viihtyvät enemmän kosteudessa, joten kyse on tasapainon löytämisestä. Olen kokeillut erilaisia kastelusuunnitelmia nähdäkseni, mikä sopii parhaiten kasveilleni. Se on hieno lähestymistapa. Heidän vastauksensa tarkkaileminen voi auttaa sinua mukauttamaan hoitorutiiniasi vastaavasti. Rakastan oppimista kasveista ja niiden tarpeista. On palkitsevaa nähdä niiden kukoistavan oikealla hoidolla. Oppitunti 22. Takapihan villieläimet. Onko takapihallasi oravia? Olen huomannut, että he näyttävät olevan melko aktiivisia alueellani viime aikoina. Joskus näen pesukarhun tai maaoravan vaeltavan ympäriinsä, mutta oravat ovat ehdottomasti yleisimpiä vierailijoita. Se on mielenkiintoista. Niitä voi olla varsin viihdyttävää katsella, kun he leikkivät ja kiipeilevät etsiessään ruokaa. Täysin. Rakastan nähdä heidän temppujaan. He ovat niin uteliaita ja näyttävät aina keksivän jotain. Ja on hämmästyttävää, kuinka mukautuvia ne ovat erilaisiin ympäristöihin hyödyntäen kaikkia löytämiään resursseja. Kyllä. He voivat olla varsin fiksuja ja löytävät usein tapoja navigoida esteitä päästäkseen välipaloihinsa. Olen nähnyt heidän kiipeävän puihin ja jopa hyppivän oksalta oksalle niin ketterästi. Täsmälleen. On ilo tarkkailla niitä luonnollisessa elinympäristössään, kukoistamassa takapihoillamme. Mietin, mitä muita villieläimiä saattaa väijyä. On aina yllätys löytää uusia vierailijoita. Oppitunti 23. Oikeudenmukaisuuden näkökulmat. Henry sanoi, että rikosasioissa pitäisi ratkaista 12 rehellisen miehen mielipiteet, jotka tiesivät rikoksesta, uhrista ja sen olosuhteista. Se on vakuuttava näkökulma. Se korostaa yhteiskunnan poikkileikkauksen edustavan tuomariston tärkeyttä oikeudenmukaisuuden varmistamiseksi. Täysin. Tuomariston näkemykset voivat tarjota arvokasta kontekstia, joka ylittää vain tuomioistuimessa esitetyt todisteet. Erilaiset mielipiteet voivat auttaa estämään ennakkoluuloja vaikuttamasta tuomioon, mikä edistää oikeudenmukaisuutta kaikille osapuolille. Täsmälleen. Tuomariston on ratkaisevan tärkeää ymmärtää kunkin tapauksen vivahteet, sillä jokaisella rikoksella on oma ainutlaatuinen tarinansa. Kyllä. Hyvin perillä oleva tuomaristo voi pohtia tehokkaammin ja tehdä lopulta päätöksiä, jotka kuvastavat yhteisön arvoja. On kiehtovaa, kuinka oikeusjärjestelmä luottaa tavallisten kansalaisten kollektiiviseen harkintaan oikeudenmukaisuuden puolustamiseksi. Ehdottomasti. Se korostaa yhteisön osallistumisen roolia oikeuden toteutumisen varmistamisessa. Mielestäni tämä lähestymistapa on välttämätön yleisön luottamuksen säilyttämiseksi oikeusjärjestelmää kohtaan. Oppitunti 24. Unelmakohteet. Saat minutkin haluamaan sinne. Toinen unelmapaikka listallani on Santorini upeine auringonlaskuineen ja kauniine arkkitehtuuriineen. Santorini on aivan henkeä salpaava. Valkoiset rakennukset syvän sinistä merta vasten luovat niin viehättävän maiseman. Kyllä. Olen nähnyt lukemattomia valokuvia, mutta voin vain kuvitella, kuinka lumoavaa sen on oltava henkilökohtaisesti, varsinkin auringonlaskun aikaan. Auringonlaskut ovat kuuluisia syystä. Ihmiset kokoontuvat eri näkökulmiin vain saadakseen sen hetken, kun taivas valaistuu. Voin kuvitella sen nyt, kun aurinko laskee horisontin alle ja heittää kultaisen hehkun saaren yli. Kuulostaa maagiselta. Lisäksi viehättävien katujen tutkiminen ja paikallisen keittiön herkkujen nauttiminen olisi unohtumaton kokemus. Täysin. Haluaisin kokeilla aitoja kreikkalaisia ruokia samalla, kun nautin näkymästä rantaravintolasta.
Kyllä. Näköalalla syöminen tekee ateriasta vieläkin erikoisemman. Meidän pitäisi ehdottomasti suunnitella yhteinen matka jonakin päivänä. Se olisi hämmästyttävää. Jatketaan haaveilua ja ehkä tehdään siitä totta lähitulevaisuudessa. Oppitunti 25. Tautien ymmärtäminen. On hälyttävää, kuinka jotkut eläimet voivat saada tartunnan sairauksiin, joista yksi on raivotauti, joka on melko vakava. Kyllä, raivotauti on tauti, jota joskus esiintyy villieläimissä, ja se voi tarttua ihmisiin puremien kautta. Täsmälleen. On erittäin tärkeää, että ihmiset ovat varovaisia ja tietoisia riskeistä, erityisesti ollessaan vuorovaikutuksessa kulkueläinten kanssa. Täysin. Lemmikkieläinten rokottaminen on välttämätöntä raivotaudin leviämisen estämiseksi, mikä suojaa sekä eläimiä että ihmisiä. Ja koulutus tästä aiheesta voi auttaa yhteisöjä ymmärtämään vastuullisen lemmikin omistuksen tärkeyden. Kyllä. On elintärkeää levittää tietoisuutta raivotaudin merkeistä ja toimenpiteistä, joihin ryhdytään, jos se puree. Olen täysin samaa mieltä. Näiden sairauksien ymmärtäminen voi auttaa meitä suojelemaan itseämme ja läheisiämme tehokkaasti. Ehdottomasti. Tietojen avulla voimme edistää terveellisempää ympäristöä kaikille. Se on vakava ongelma, mutta asianmukaisilla tiedoilla ja varotoimilla voimme minimoida raivotautiin liittyvät riskit. Oppitunti 26. Linnaideoita. Hän toi takaisin uskomattomia ideoita linnaksi Kukkulalla, ja Pelletäs Castle on ehdottomasti kiehtova konsepti. Se kuulostaa kiehtovalta. Mutta voin kuvitella, että se ei olisi vetoinen linna, jollaista usein kuvittelemme historiallisia linnoja. Täsmälleen. Nykyaikaiset mallit voivat sisältää paremman eristyksen ja innovatiivisia ominaisuuksia, jotka pitävät sen mukavana ympäri vuoden. Kyllä. On kiehtovaa, kuinka arkkitehtuuri voi yhdistää historiallisia elementtejä nykyajan mukavuuden ja toimivuuden tarpeisiin. Ja ajattele näkymiä ylhäältä. Kukkulalla sijaitseva linna tarjoaisi henkeä salpaavat panoraamanäkymät ympäröivään maisemaan. Täysin. Se olisi täydellinen paikka rentoutumiseen ja luonnosta nauttimiseen samalla kun siellä on kuninkaallinen tunnelma. Rakastan ajatusta luoda linnaan tiloja, jotka heijastavat sekä eleganssia että lämpöä, mikä tekee siitä vieraanvaraisen paikan. Ehdottomasti. Oleellista olisi suunnitella kokoontumis- ja juhlatilat siten, että se tuntuu elävältä ja elinvoimaiselta. Jatkakaamme haaveilua tästä linnasta. Kuka tietää, mitä luovia projekteja voimme keksiä tulevaisuudessa? Oppitunti 27. Keräilymarkkinat. Voit myydä keräilyesineitä $100 myymälässäsi tai verkossa, erityisesti luetteloiden kanssa, jotka osoittavat esineiden arvon. Se on totta. Hyvin järjestetty luettelo voi houkutella vakavia ostajia, jotka etsivät tiettyjä keräilyesineitä. Täsmälleen. Se auttaa luomaan luottamuksen ja legitiimiyden, jolloin asiakkaat näkevät kunkin tuotteen arvon ja yksityiskohdat. Lisäksi tuotteiden esittely verkossa voi tavoittaa laajemman yleisön, mikä lisää myynnin mahdollisuuksia. Kyllä. Oikeilla markkinointistrategioilla keräilijät voivat olla yhteydessä harrastajiin kaikkialta maailmasta. Ja tapahtumien tai huutokauppojen järjestäminen voi herättää jännitystä harvinaisten esineiden ympärillä ja houkutella potentiaalisia ostajia. Markkinat ovat dynaamiset, ja trendeistä tiedottaminen voi auttaa myyjiä muokkaamaan strategioitaan tehokkaasti. Täysin. Keräilijöiden etujen ymmärtäminen on avainasemassa menestyksekkäässä liiketoiminnassa.
Tutkitaan yhdessä keräilyesineiden maailmaa. On niin paljon opittavaa ja löydettävää. Oppitunti 28. Harrastukset ja kiinnostuksen kohteet. Sinusta kuulostaa mielenkiintoiselta. Millaisia harrastuksia olet viime aikoina kokeillut? Olen kokeillut maalausta ja jopa käynyt muutaman verkkokurssin parantaakseni taitojani. Se on upeaa. Maalaus voi olla terapeuttinen tapa ilmaista luovuutta ja rentoutua. Kyllä, mielestäni on uskomattoman rentouttavaa luoda jotain tyhjästä, ja sen avulla voin tutkia erilaisia tyylejä. Voin kuvitella. Oletko kokeillut tiettyjä tekniikoita tai välineitä, kuten vesivärejä tai akryylivärejä? Olen käyttänyt enimmäkseen akryyliä, koska ne kuivuvat nopeasti ja mahdollistavat geoostamisen, mistä pidän todella paljon. Kuulostaa tosi hauskalta. Olen aina ihaillut taiteilijoita, jotka voivat muuttaa tyhjän kankaan kauniiksi. Kiitos. Opin edelleen, mutta jokainen maalaus tuntuu uudelta seikkailulta ja rakastan prosessia. Hienoa kuulla, että viihdyt. Haluaisin nähdä joitain täytäsi, kun olet valmis jakamaan. Oppitunti 29. Kauneustuotteet. Se on hienoa. Millaisia kauneustuotteita olet tehnyt viime aikoina? Olen utelias luomuksistasi. Olen kokeillut luonnollisia ainesosia luodakseni joitain ihonhoitotuotteita, kuten kosteusvoiteita ja kasvonaamioita. Se kuulostaa hämmästyttävältä. Luonnollisten ainesosien käyttö voi olla erittäin hyödyllistä iholle, ja se on myös ympäristöystävällistä. Täysin. Rakastan tietää tarkalleen, mitä käyttämiini tuotteisiin sisältyy, ja on hauskaa muokata niitä ihotyyppini mukaan. Kyllä. Lisäksi omien tuotteiden valmistaminen voi säästää rahaa pitkällä aikavälillä verrattuna kaupasta ostettuihin tuotteisiin. Täsmälleen. Nautin eri ainesosien sekoittamisesta ja niiden toimimisesta yhdessä. Oletko kehittänyt suosikkireseptejä, jotka ovat mielestäsi erityisen tehokkaita? Kyllä, olen luonut hunaja- ja kaurapuuronaamion, joka jättää ihoni pehmeäksi ja nuoremmaksi. Se kuulostaa ihanalta. Haluaisin kokeilla sitä. On vaikuttavaa, kuinka DIY-kauneustuotteet voivat olla sekä hauskoja että hyödyllisiä. Oppitunti 30. Poliittiset keskustelut. En tunnista sitä ongelmaa kuin Madame Thatcheriltä. Kun puolueen jäsenet keskustelevat politiikasta, se voi käydä melko intensiiviseksi. Kyllä, poliittiset keskustelut tuovat usein esiin vahvoja mielipiteitä, ja niissä on tärkeää navigoida harkiten. Täsmälleen. Eri näkökulmien ymmärtäminen voi johtaa tuottavampiin keskusteluihin ja parempaan päätöksentekoon. Ja on ratkaisevan tärkeää kuunnella aktiivisesti, sillä se edistää kunnioitusta ja avaa oven rakentavalle vuoropuhelulle. Täysin. Ajatteleviin keskusteluihin osallistuminen voi auttaa kuromaan umpeen aukkoja ja löytämään yhteisen sävelen. Kyllä, ja on tärkeää muistaa, että jokaisella on omat kokemuksensa, jotka muokkaavat hänen näkemyksiään. Täsmälleen. Se tekee näistä keskusteluista niin rikkaita ja valaisevia. Olen samaa mieltä. On aina hyödyllistä lähestyä keskustelua avoimin mielin ja halun oppia. Jatkakaamme näitä vuoropuheluja, se auttaa meitä kasvamaan ja ymmärtämään maailmaa paremmin.